Tervetuloa Koodikanavalle. Katsojakysymys. Jos perustan YouTube-kanavan, niin mitä työkaluja suosittelisit Windowsille? Ja tänään sitä katsotaan tässä Windows-ympäristössä, että mitä suosittelen. Ainakin millä pääset alkuun, niin on tällainen ohjelma kuin VocoScreen. Tämä on monella tapaa hyvä lähtökohta. Tällä pystyy nauhoittamaan koko näyttöä. Tällä pystyy nauhoittamaan ikkunaa, eli siis tätä ruutua, mikä on auki, tai sitten tiettyä aluetta voit valita sen koon ja tallettaa sitä aluetta. Tämä käy myöskin ohjevideoihin. Sitten täällä on tuo kamera. Nyt ei ole webikameraa kiinni, mutta ymmärrät idean, eli se kamera, mikä tulee tänne, missä voit kuvata itseesi omaa kuvaa, siis tähän videon reunaan, sitä voi sijoittaa eri paikkaan. Se on täysin mahdollista. Ja VocoScreenin saa helposti ladattua ja asennettua. Kuitenkin tässä on pieni rajoitus, jonka näytän heti alkuun, mitä pitää tehdä. Ei Windowsikaan sisällä kaikkia koodekkeja heti kättelyssä. Ennen kuin asennetaan VocoScreen, asennetaan VLC Media Player. Se on hyvä ohjelma, sillä pystyy myöskin striimaamaan nettiin ja on tehnyt VLCstä jo aikaisemmin videon, en panosta nyt siihen, mutta mitä pitää VLCssä, mikä siinä on hienoa, niin täällä on tämä projektit. Sitten täällä näkyy näitä koodekkeja, eli VLC tekee videokoodekkeja. Eihän näitä Windowsissa tule vakiona mukana, eli täältä löytyy 264 ja täältä löytyy 265. Ja jos haluaa ladata, ja pitääkin ladata, niin klikkaa ton koodekin, tämä 264 esimerkiksi, ja sen voi ladata tästä lähdekoodina. Mutta täällä on tämmöinen kuin binaries, tämmöinen linkki täällä alla, niin sitä pitää painaa, niin pääsee tänne lataussivulle sitten, mistä nämä binarit ladataan. Otetaan vähän isommalle. Niin tässä näkyy tammikuussa 3. päivä tätä vuotta, niin on tullut 64-bittinen Windows-versio tuosta kyseisestä koodekkisetistä, ja tämän klikkaamalla se lataa sen ja sitten sen jälkeen se asennetaan, niin homma toimii hienosti. Tämä kyseinen codec-päkki on sitten niin kuin asennettu. Sitten voit ottaa näitä muita koodekkeja myöskin täältä sitten. Täältä löytyy ihan libav-koodekit ja kaikki, niin nämä on ne sivut, mistä se kannattaa ottaa. Sitten sen jälkeen siirrytään tänne VocoScreen NG-nettisivulle. Nämä kaikki linkit löytyy tuo videon kuvauksissa, miten näille sivuille pääsee. Sen jälkeen ladataan VocoScreen NG täältä, ja täältä löytyy sitten tuo Windows-versio. Tuossa on esimerkiksi tammikuun 1. päivä tullut uusin Windows-versio, otetaan nyt isommalle. Tämä ladataan, sen jälkeen se asennetaan, niin päästään tuohon kyseiseen ohjelmaan sitten. VocoScreenissä yksi hyvä puoli, mikä siinä on myöskin, on se, että täällä on nämä kaiuttimet, eli äänipuoli. Eli siinä voidaan valita sekä se mikrofoni, johon puhut, sitten tietokoneen kaiuttimet, eli jos Windows aukaisee jonkun vaikka videon ja se video lähtee puhumaan, niin se puhuu sen siihen videoon, mitä tallennat. Eli tässä voi valita, että mitkä äänilähteet otetaan käyttöön. Ja Windows-versiossa on hyvää se, että voit käyttää niitä kaikkia, eli se nauhoittaa ne kaikki niin kuin samaan sumppuun. Sitten täällä on näitä ajastusta, eli kuinka pitkä se video on. Sitä pystyy tekemään, mutta en tiedä missä tilanteessa tätä voi olla. Eli se nauhoittaa vaikka tunnin videota. No okei, jos katsot vaikka netti-tv:tä ja nauhoitat sitä, niin näin. Polku, mihinkä videot tallettuu, millä kielellä haluat tämän käyttöliittymän, ja sitten täällä saa säätää jotain pieniä arvoja. Tehdään nyt niin, että otetaan täältä nauhoitetaan tätä näyttöä. Audiokoodekki valitaan täältä. Se on joko Opus tai MP3.
millä se ääni tallennetaan. Sitten täällä on tallennusmuoto on MP4. Suosittelisin sitä YouTube-videoihin, koska YouTube osaa konvertoida sen just oikein. Sitten tämä videokoodekki, eli H264, sitä suosittelen, koska YouTubessa sekin toimii hyvin. Sitten tämä ruutuja, tuolla lukee 30, eli täällä pystyy säätämään, että se, montako kuvaa se ottaa sekunnissa. 30 on sellainen, mitä suosittelen YouTubeen, koska YouTube osaa taaskin kerran konvertoida sen videon oikein. Eli voit ottaa tietysti 60 kuvaa sekunnissa. Se ei palvele sitä YouTubea yhtään sen enempää kuin 30 kuvaakaan. En ole huomannut siinä muuta kuin haittaa. Täällä pystyy suurentamaan myöskin tuota aluetta. Täällä on niin kuin sitä varten oma kuvake, eli voit näyttöä suurentaa. Se ei ole niin kuin mielestäni tärkeää. Sitten on tämä näytön koko, eli se tarjoaa sen tietysti sen näytön heti valmiiksi. Eli tämä on 1920 kertaa 1080. Tämä kyseisen näytön resoluutio. Monethan puhuu siitä, että pitää olla 4K-videoita, eli se on niin kuin 4 kertaa Full HD-näyttö. Ja monella saattaa sellainen näyttö itseltä löytyäkin. Siinä on taas jälleen tullaan siihen ongelmaan, että kun se YouTubeen pumpataan se 4K-video, niin se pienentää sen sitten kännykälle sopivaksi. Ja kun ihminen katsoo sitä YouTubessa yleensä kännykällä, niin eihän sitä tästä ruudusta näe yhtään mitään, että mitä siellä tapahtuu. Nytkin, kun tämä on Full HD, ei kaikki katsojat näe näitä, mitä kuvakkeet ja nämä tekstit täällä alla on. Eli voi jopa pudottaa sen videoresoluutiota, jos vaan löytyy HD-näyttö, niin sillä pystyy tekemään sellaisen videon, joka näkyy hyvin myöskin kännyköillä. Kännykkäkäyttäjät täytyy ottaa huomioon, koska ne on suurin osa katsojista on kuitenkin niitä. Ja sitten kun tässä aloittaa tätä video, niin tässä on paikkavalokuva, eli se ottaa screenshotin tästä näytöstä vaan, mutta täällä on tämä aloita. Ja silloin kun sitä painaa, lähdetään tallettaan tätä videotallennusta ja tuolla näkyykin tuo punainen merkki tuossa Vocoscreenissä tuossa alapuolella. Voidaan ottaa ihan tästä näyttöä auki ja rullata näitä kahden sivun välillä tässä. Näin. Ja sitten sen jälkeen täällä painaa nappulaa lopeta. Ja sitten täällä on tämä paikka toista. Se näyttää sen videon, minkälainen siitä tuli. Se talletti sen jo kovalevylle, mutta voit sitten niin kuin katsoa, miltä se sitten niin kuin näyttää. Kohta tulee noin nettisivut aukeaa. Ja tämähän nyt on pienennettynä tämä näyttö, että se... Mutta kuvanlaatu on ihan hyvä joka tapauksessa. Näin tämä toimii, tämä vaihtoehto. Monesti se videon kuvaamisvaihe on se lyhin. Video pitää kuitenkin editoida. Otetaan tuo nettisivu auki. Niin suosittelen videoeditoreiksi. Yksi vaihtoehto on OpenShot. Sillä tehdään semmoisia lyhkäisiä videoita. Ja YouTubeen monesti ne videot on luokkaa 10-15 minuuttia. Siihen OpenShot riittää ihan hyvin. Mutta sitten itse käytän tämmöistä kuin Kdenlive-videoeditoria. Tämä on siitä hyvä, että tämä kestää niin kuin pitkiä videoita. Pystyy tunnin videon tekemään tällä ja leikkaa sitä videoa. Monesti on ääniraitaa pitää leikata. Se on niin kuin tavallinen tilanne videoeditorissa, mutta on sellaisia tiettyjä kohtia, että siirrytään, että haluat tehdä siirtymiä tilanteesta toiseen, niin siihen Kdenlive on tosi hyvä. Kdenlivella voit myös tekstittää videoita. Siinä on jonkinnäköisiä tekoälypalikoita ja tällainen. Tämä on niin kuin kehittyneempi videoeditori selvästi kuin OpenShot, mutta OpenShotilla pystyy tekemään ihan yhtä hyvin just jotain YouTube-kaltaisia
videoita. Että nämä kaksi, ja nämä kaikki linkit on tosiaan tuossa videon kuvauksissa alla. Jos lähdet tekemään nyt sitten YouTubeen Windows-aiheisia videoita, niin joo, se on varmaan hyvä idea. Windowsissa aina kaikennäköisiä pikkuongelmia riittää. Siis riittää asiaa, mistä puhuu. Toisaalta, että ihmisiä, jotka käyttää Windowsia, niin niitä on Suomessa paljon. Esimerkiksi itsellä on paljon Linux-aiheisia videoita, niin niitä käyttäjiä Suomessa on niin kuin vähemmän. Et uskoisin, että Windows-aihekanavalla pystyy hyvinkin nopeasti niin kuin 1000 ihmistä, 1000 tilaajaa saamaan niin kuin kanavalle. Ihmiset kun kokkaa ruokaa, ne katsoo YouTube-videoita. Ihmiset kun matkustaa bussilla töihin tai tulee sieltä pois, niin ne katsoo YouTube-videoita. Tästä on tullut tällainen tämän vuosikymmenen ilmiö on nimenomaan tämä sosiaalisen median seuraaminen. Tulevat vaalit ja tällaiset, niin netissä on paljon tällaisia niin kuin vaikuttajia, joita ihmiset tykkää seurata, koostaa omaa mielipidettä näiden seuraamiensa henkilöiden kautta. Tämmöiset niin kuin valtamedian TV-kanavat, niin kuin Yle ja Maikkari ja tällainen, ne vaikuttaa lähinnä vähän vanhempiin ihmisiin, kun taas sitten nuoremmat ihmiset saa vaikutuksensa enemmän sosiaalisesta mediasta. Tämä on ihan selvästi nähtävä niin kuin ilmiö. Sen vielä sanon tästä, että itse kun tykkään näyttää tätä ruutua, enkä itse esiinny muuta kuin joissakin videoissa esiinnyn kyllä, mutta pääasiassa haluan näyttää aina, että tämä on se päätähti, tämä kyseinen ohjelma, mikä tuossa on. Että jos esiintyisin itse tuossa ruudun sivussa, se helposti muuttaisi sitä videoa sillä lailla, että se olisi niin kuin minä siinä pääroolissa, eikä sitten enää se ohjelma. Niin sitä kannattaa siinä YouTubessa miettiä, että haluaako tehdä siis sillai itsestään enemmän tämmöisen vaikuttajan, vaiko sitten, että onko se tämmöinen ATK-helppityyppinen kanava. Sitten muita ohjelmia, mikä tässä ruudulla nyt näette. Tämä oma Windows-kone, niin tämähän on tämmöinen vanha rutku Intelin i5, ei mikään häävikone. Mutta täällä on muutamia työkaluja, mitä käytän. Flameshot on semmoinen ohjelma, millä voin ottaa ruudun kaappauksen ja tehdä nuolia, laatikoita, tehdä tekstejä. Se on erittäin hyvä ohjelma. Se toimii Windowsillakin. Suosittelen Flameshot. Sitten täällä nähdään nyt on Emmaa ja Xperiaa ja näitä. Niin tässä on paljon tämmöisiä kännykän ohjelmointijuttuja. Rufusta joskus teen puuttavan muistitikun sitä kautta. Ja sitten tämä iTunes, niin tämä on, lähinnä käytän sitä näihin Applen tablettien palautukseen, koska tämä työkalu nyt vielä toimii tässä koneessa. En kerta kaikkiaan pysty tätä konetta vetämään sileeksi sen takia, että tarvitsen tuon yhden ohjelman sitä varten. Se oli tämän videon sisältö tällä kertaa. Toivottavasti pystyin antamaan hyvän kuvan siitä, että miten voitte lähteä alkuun. Ja kiitos kaikille katsojille ja palataan taas sitten uudella videolla. Moi moi!